Huomenta mun puolesta. Mä oon Susanna Hintsala ja tuun Kehitysvammaliitosta ja oon siellä kansalaisuusyksikön johtaja. Ja mun tausta niin kun koulutuksen puolelta tulee kasvatustieteistä ja erityispedagogiikasta ja oon tehnyt pitkään töitä tutkijana ja sitten erilaisissa kehittämistehtävissä ja kouluttanut paljon vammaisalan työntekijöitä ja nyt sitten viimeiset vuodet sitten toiminut meidän kansalaisuusyksikön johtajana. Ja toi meidän yksikön nimi jo viittaa siihen, että pyritään tukemaan vammaisten ihmisten kansalaisuutta kaikilla elämän alueilla. Ja siihen tietysti liittyy myös tämä tuettu päätöksenteko ja ihmisten kuuleminen ja mielipiteen ilmaisun tukeminen, mikä on tänään tässä sitten teemana. Ja meillä on varmasti, Sirkun kanssa menee luontevasti nämä soljuvat sitten niin kuin nämä luennot ja Sirkku siitä sitten niin kuin jatkaa ja vielä sitten mennään varmasti syvemmälle näihin menetelmiin. Ja me ollaan molemmat mukana koko päivä ja sitten tässä työpajatyöskentelyssä myös. Eli on tosi mukavaa, jos saadaan sitä vuoropuhelua ja teidän ajatuksia siitä, että miten te pystytte hyödyntämään näitä asioita sitten teidän omassa arkityössä. Kuuluuko tämä ääni hyvin? Joo. Mulla on tänään tarkoitus, mä oon jakanut tätä mun esitystä sillä tavalla, että ensin käydään johdannoksi itsemääräämisen käsitettä, mikä on täällä tietysti tuetun päätöksenteon taustalla. Ja muistutellaan mieleen sitä, että miten ihmisen päätöksentekokyky kehittyy, eli minkälaisten vaiheiden kautta meistä itse kukin oppii tekemään niitä päätöksiä ja tulee tavallaan kehittää sitä omaa päätöksentekokykyään ja mitä eri vaiheissa siltä kumppanilta, niiltä lähi-ihmisiltä ja ympäristön mukauttamiselta edellytetään, jotta ihminen sitten pystyy mahdollisimman maksimaalisesti käyttämään niitä omia kykyjään. Sitten käydään läpi tuetun päätöksenteon periaatteita ja sen henkilön roolia, joka tekee tuettua päätöksentekoa. Ja lopuksi sitten asiakkaan kuulemisen ja mielipiteen ilmaisun vahvistamista sosiaalityön prosessissa. Kerron sitten lopuksi, minkä tyyppistä niin kuin tällaista support plan -lomakkeistoa me ollaan myös Kehitysvammaliitossa tällä hetkellä kehittämässä ja tuomassa sitten niin kuin kentälle sosiaalityön tueksi. Eli näiden teemojen kautta ja toivon todella, että voitte keskeyttää kysellä. Eli meitä on hyvä sopiva ryhmä ja teillä yhtä lailla paljon asiantuntemusta tähän teemaan. Lähdetään liikenteeseen siitä, mitä on itsemäärääminen ja hetken voisitte pohtia mielessänne, minkälaisia asioita te itse tänä aamuna itse määräsitte sen jälkeen, kun te heräsitte aamulla, niin käydään sellainen itse tutkiskelu minuutin. Jokainen miettii mielessään, minkälaisia valintatilanteita aamu sisälsi. Haluaako joku jakaa koko ryhmälle? Minkälaisia valintatilanteita, Sirkku, sulla oli? No, ainakin mulla oli semmoinen valintatilanne, että juonko mä kahvia vai en. Yleensä mä en juo kahvia, mutta nyt mä jouduin heräämään aika aikaisin, joka ei tietenkään ollut mun valinta. Mutta tein sen kyllä aika mielelläni, mutta sitten mä päädyin siinä kahvivalintatilanteessa siihen, että kyllä mä nyt sitä kahvia vähän tarvin. Se meni.
jokainen päivä sisältää meillä kaikilla tosi paljon erilaisia valintatilanteita, päätöksentekotilanteita, pieniä arkisia ja sitten tietysti välillä me ollaan hyvinkin isojen päätöksentekotilanteiden äärellä itse kukin meidän omassa elämässämme. Itsemäärääminen tarkoittaa aina oikeutta tehdä vapaasti omaan elämään liittyviä valintoja ja päätöksiä ja aina myös toteuttaa niitä. Eli itsemääräämisen pitää näkyä tekoina. Ja se käsitteenä turvaa mahdollisuuden omiin mielipiteisiin, tahdonilmauksiin, vakaumuksiin ja tekoihin. Eli se on hyvin syvä käsite, eli siihen sisältyy paljon elämän tyylikysymyksiä, arvovalintoja, vakaumuksia ja miten se lähiyhteisö sitten kunnioittaa itse kunkin niitä mielipiteitä, tahdonilmauksia, vakaumuksia ja niitä tekoja. Ja hyvinvoinnin kannalta on tosi oleellista. Meillä on paljon tutkimusta, joka kertoo siitä, että hyvinvointiin vaikuttaa tosi paljon se, että uskooko ihminen omiin vaikutusmahdollisuuksiinsa. Ja ihminen voi hyvin silloin, kun hän uskoo, että hän voi itse omalla toiminnallaan vaikuttaa siihen, mitä itselle tapahtuu. Ja jos ihmisellä on kokemus, ettei hänellä ole keinoja vaikuttaa siihen, mitä itselle tapahtuu, hän ei voi hyvin. Ja meille itse kullekin voi kertyä kokemuksia siitä, että omilla näkemyksillä ei ole merkitystä tai niitä ei kuulla tai oteta vakavasti. Voidaan sanoa, että nyt viimeinen 10 vuotta on ollut hyvin vahva tällainen myös vammaispalveluissa tällainen vahvuusperusteinen ajattelutapa. Ja oli hienoa esimerkiksi nyt, jos huomasitte, että Sitralla oli tämä Suomi 100 innovaatiokilpailu, niin sen toisena niin kuin voittajaryhmänään hän oli henkilöitä, jotka kehittää Suomeen tällaista positiivista CV:tä nuorille. Ja se mun mielestä kuvaa hyvin tätä, että me ollaan sellaisessa ajattelutavassa oltu jo pidempään, missä me pyritään rakentamaan sellaista maailmaa, että ihmisille muodostuisi käsitys, että I can do it, eikä että minä en pysty sitä tekemään. Ja sosiaalityössä ja erilaisten palveluiden kehittämisessä on ollut tätä voimavaralähtöisyyttä, vahvuusajattelua ja sen taustalla on sitten myös positiivisen psykologian teorioita ja sosiaalipsykologian teorioita, jotka on itse asiassa minullakin hyvin pitkälle sellainen lähestymistapa näihin asioihin. Ja täällä näkyy sitten tällaisia keskeisiä käsitteitä, kun me puhutaan itsemääräämisestä ja valintojen tekemisestä ja tällaisesta niin kuin vahvuusperusteisesta ajattelutavasta, missä me pyritään tukemaan ihmisten omien pyrkimysten niin kuin eteenpäin vietiä. Ja ensimmäinen tämmöinen keskeinen käsite on personal control, eli tällaisen persoonallisen kontrollin käsite, eli uskooko ihminen niihin omiin vaikutusmahdollisuuksiin. Pandura on hyvin keskeinen ajattelija täällä, ja hän on tuonut tämän self-efficacy-käsitteen, eli luottaako ihminen omiin kykyihin ja taitoihin. Ja näihin käsitteisiin pohjautuu sitten sosiaalisen oppimisen teoriat, joiden mukaan tavoitteellinen toiminta aina edellyttää sitä, että henkilö uskoo voivansa vaikuttaa asioiden etenemiseen ja luottaa samalla omiin kykyihinsä sen tavoitteen saavuttamisessa. Ja mun mielestä sosiaalisen oppimisen teoriat antaa todella hyvän lähestymistavan ja on hyvä tavallaan teoria tuetun päätöksenteon ja tämmöisen itsemääräämisen tukemisen taustalla. Eli meidän pitää pystyä vahvistamaan ihmisten uskoa omiin vaikutusmahdollisuuksiin ja heidän omaa luottamusta heidän omiin kykyihinsä. Näiden sitten toisella puolella on opitun avuttomuuden käsite, eli Seligman on sitten hyvin kanssa tämmöinen keskeinen sosiaalipsykologi, joka toi tämän käsitteen jo 60-luvulla
joo, mun mielestä joo, 60-luvulla hänellä oli jo näitä tutkimuksia siitä, että kuinka helposti, jos ympäristö ei tue, niin me ajaudutaan siihen tilanteeseen, että me koetaan, että me ei voida vaikuttaa. Jos syntyy jatkuvasti tilanteita, että meidän aloitteisiin, meidän pyrkimyksiin ei vastata, niin me lannistutaan ja me opitaan tavallaan avuttomiksi. Ja kokonainen työyhteisö, jos kokonainen työyhteisö kokee, että heidän pyrkimyksillään ja yrityksillään vaikuttaa siihen esimerkiksi omaan työhön ei ole vaikutusta, niin voidaan havaita, että kokonaisia työyhteisöjä on opitun avuttomuuden tilassa. Ja myös sitten niin kuin ihmiset itse sitten niin kuin voivat tavallaan ajautua siihen tilanteeseen, että se usko siihen, että omilla teoilla on vaikutusta, niin ihminen on niin kuin kadottanut sen. Näiden käsitteiden lisäksi mä haluan nostaa aina, kun puhutaan itsemääräämisen tukemisesta ja tuetusta päätöksenteosta, niin haluan nostaa esille myös käsitteen stressi. Sitä ei aina välttämättä oteta mukaan tähän käsitteistöön, ja se on mun mielestä hyvin oleellinen myös käsite ja tässä ympäristössä. Ja stressin peruskäsitehän lähtee siitä, että on liian suuret vaatimukset ympäristöllä, liian vähäiset vaikuttamismahdollisuudet yksilöllä ja samanaikaisesti sosiaalisen tuen puute. Ja näissä yhdistelmissä koetaan eniten stressiä. Ja mä haluan nostaa sen esille nyt, kun me puhutaan tuetusta päätöksenteosta, niin siinäkin näkökulmassa, että meidän täytyy koko ajan pyrkiä ymmärtämään sitä, että minkälaisia vaatimuksia ympäristö asettaa yksilöille ja kuinka paljon me pystytään sitten näitä vaatimuksia mukauttamaan joka päivä niissä arjen tilanteissa ja sitten varsinkin niissä tilanteissa, kun tehdään niitä isoja arjen päätöksiä. Ja nämä on oikeastaan niin kuin mun mielestä tässä diassa olevat niin kuin käsitteet, ja jos joku teistä on enemmän kiinnostunut, niin voin sitten välittää myös lähdeluetteloita ja tässä diapaketissa on sitten teille jo valmiiksi myös lähteitä, niin on hyvin mun mielestä sellaisia niin kuin hyviä käsitteitä meitä auttamaan ymmärtämään sitä, että mistä tässä on niin kuin kyse. Sekä yksilön tasolla että lähityöntekijöiden tasolla, lähikumppaneiden tasolla tai niin, ja sen ympäristön mukauttamisen tasolla. Miltä teistä tällainen käsitteistö vaikuttaa? Vaikuttaako järkeen käyvältä, kun puhutaan tuetusta päätöksenteosta? Kuinka moni tälle peukuttaisi? Joo. Ja tämä on varmaan aika vahvasti sitä viitekehystä, millä te teette sitä työtä. Ja täytyy olla tavallaan sellaista teoreettista niin kuin käsitteistöä myös taustalla, kun vie näitä asioita eteenpäin. Ja se, mikä meidän täytyy muistaa, niin tietysti aina, että ihmisen kyky päättää asioista vaihtelee. Eli siellä on paljon riippuu henkilön ymmärryskyvystä, kyseessä olevasta päätettävästä asiasta. Onko henkilöllä siihen esimerkiksi kokemustaustaa? Onko se asia hänelle aivan niin kuin uusi, ensi kertaa tullut asia siitä kyseisestä tilanteesta? Sen hetkisistä voimavaroista ja ympäristöltä saadusta tuesta. Ja mehän tiedetään se, että esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, että ihminen on hyvin kiihtynyt, ahdistunut, niin niissä tilanteissahan itse kukin meistä ei ole välttämättä kovinkaan hyvä tekemään niitä päätöksiä. Ja viime
viime vuosina tai jo vähän pidempäänkin on esimerkiksi tällaisia niin kuin haastavien käyttäytymisen tilanteita, niin lähdetty ymmärtämään tällaisten esimerkiksi matala-affektiivisten teorioiden kautta, eli miten suuri merkitys yksilön mahdollisuuksille tilanteessa on sillä, miten me itse käyttäydytään siinä tilanteessa. Ja mitä ahdistuneempi, mitä kiihtyneempi ihminen on jossakin tilanteessa, niin sitä enemmän meidän pitäisi osata esimerkiksi vähentää meidän omia tunteita siinä tilanteessa, oman käyttäytymisen esimerkiksi sellaisia niin kuin omaan käyttäytymiseen liittyviä tunteita, mitä me omalla keholla tuodaan esillä, jotka saattaa siinä toisessa ihmisessä laukasta lisää ahdistusta. Tähän liittyy esimerkiksi sellaisia havaintoja ihan tuolta arkimaailmasta, että esimerkiksi miksi murrosikäisten nuorten kanssa niin neuvottelutilanteet toimii parhaiten autossa, niin johtuu siitä, että me ollaan rinnakkain. Ei synny katsekontaktia silloin, kun tämä nuori on esimerkiksi ahdistunut ja hänellä on jo lähtökohtaisesti sellainen olo, että vanhemmat yrittävät painaa päälle ja saada minut päättämään juuri niin kuin vanhemmat ajattelee. Ja jossain vaiheessa esimerkiksi johtamisteorioissa ajateltiin, tuli näitä kulmasohvia, että on huomattavasti järkevämpää, jossa vaativia neuvottelutilanteita olla kulmasohvissa, eikä niin, että ollaan suorassa katsekontaktissa. Eli matala-affektiivisissa teorioissa tiedetään se, että jos ihminen on hyvin kiihtynyt, niin hän ei kestä esimerkiksi voimakasta katsekontaktia kovinkaan pitkään. Eli meidän pitää niin kuin ymmärtää tosi paljon siitä myös, miten me itse toimitaan niissä tilanteissa. Ja jos me nähdään, että toinen henkilö on hyvinkin niin kuin alkaa kiihtymään. Tähän liittyy myös sitten tämmöisiä niin kuin psykologian puolella tällaisia kaaosteorioita, että me huomataan, että ihmisen niin kuin kyky hillitä omia impulsseja vähenee koko ajan ja hänen stressitasonsa nousee, niin silloin meidän pitää pystyä niin kuin vähentämään, rauhoittamaan koko ajan enemmän itseämme. Ja me saatetaan tällaisissa niin kuin neuvottelutilanteissa pikemminkin, tai kasvatustilanteissa varsinkin, niin saatetaan huomaamatta me vielä lisätä meidän intensiivisyyttä. Ajatelkaa, kun lapsi esimerkiksi hermostuu, niin vanhemmat monesti lisäävät sitä intensiivisyyttä, kun vanhempien pitäisi purkaa omaa niin kuin käyttäytymisensä niin kuin intensiteettiä. Eli nämä on esimerkkejä siitä, miten hirveän paljon erilaisiin tilanteisiin liittyy vastavuoroisesti niitä vuorovaikutuksen kysymyksiä. Me itse omalla olemuksellamme tosi paljon ja omalla tavallamme olla siinä tilanteessa vaikutetaan tietysti siihen tilanteeseen. Kuinka moni pystyy tunnistamaan omasta arjestaan tällaisia tilanteita? Joo. Tämä on hyvin niin kuin arkeen vietyä, koska kaikki ihmiset toimivat samalla tavalla. Eli ihmisen käyttäytymisen logiikkahan on hyvin niin kuin, se on samanlainen meillä kaikilla. Tästä tietysti tulee sitten sen työn ja sen kaiken toiminnan niin kuin se toisaalta haaste, mutta toisaalta sitten myös se intohimo ratkaista näitä tilanteita asiakkaalta, että mikä on se sopivin esimerkiksi vuorovaikutuksen tapa, mikä on se sopivin niin kuin tapa, jolla hän pääsee sitten eteenpäin siinä mielipiteen ilmaisussaan. Eli ei ole olemassa one size fits for all ratkaisua, vaan nämä kaikki asiat pitää ratkaista hyvin yksilöllisesti.
henkilö henkilöltä. Ja ratkaisevaa on se, että meillä on se asenne siihen, että me halutaan aidosti ymmärtää se toisen ihmisen näkökulma. Ja samanaikaisesti meillä on koko ajan uskallus siihen, että muuttaa itseämme ja sitä meidän omaa näkökulmaa ja omaa tapaamme olla siinä vuorovaikutuksessa, jotta se ihminen löytää sitten pikkuhiljaa sen oman ratkaisunsa. Ja tällaisessa niin kuin käyttäytymisen vuorovaikutuksen kommunikaation maailmassa, niin kaikista ensisijaisintahan meidän on koko ajan niin kuin tarkkailla itseämme ja muuttaa sitä meidän omaa tapaamme, ja pikkuhiljaa sitten vahvistuu sitä kautta tämän toisen ihmisen niin kuin mahdollisuudet olla siinä vuorovaikutuksessa ja löytää sitten tuen antamisen kautta itselleen niitä tapoja ja niitä sitten pitkässä juoksussa sitten voi löytää myös ihan niitä keinoja. Tässä näkyy sitten vähän sitä päätöksenteon jatkumoa. Eli sitten tässäkin niin kuin taustalla sitten kehityspsykologian teorioita siitä, että itse kukin meistä niin kuin vaihe vaiheelta etenee mielipiteitä ilmaisevaksi ihmiseksi. Ja kaiken perusta on se, että meillä syntyy motivaatio, kiinnostus olla vuorovaikutuksessa toisen ihmisen kanssa. Eli ihan niitä perustavaa laatua olevia vuorovaikutuksen taitoja on esimerkiksi vuorottelun oppiminen, eli että vuorovaikutus perustuu vuorotteluun. Ja tätähän jo vauva syntymisen jälkeen lähtee harjoittelemaan koko ajan omien vanhempiensa tai niiden lähi-ihmisten kanssa. Eli vaihe vaiheelta me opitaan näitä asioita ja sitten se kumppaneiden mukana olo ja minkälaiset niin kuin vuorovaikutuksen kommunikaation tavat toimivat missäkin vaiheessa, niin on hirveän tärkeää tavallaan tunnistaa se, että missä vaiheessa se vuorovaikutuskumppani on tässä päätöksentekokyvyssään. Ja ihan siellä varhaisimmassa vaiheessa kumppanimerkityshän on todella niin kuin korostunut. Ja tässä vaiheessa niin kuin harjoitellaan ja ollaan siinä tilanteessa, että ihmisellä syntyy se käsitys siitä, että omilla teoilla on vaikutusta siihen tilanteeseen. Eli oleellista siinä vuorovaikutuksessa kommunikaatiossa on päästä vuorovaikutukseen, rakentaa turvaa, läheisyyttä, iloa siihen yhdessä tekemiseen. Ja kaikessa toiminnassahan ihminen, joka on tällä niin kuin varhaisen niin kuin tason päätöksenteon kyvyssä, niin hänhän on aivan riippuvainen, todella riippuvainen kaikessa toiminnassaan toisesta ihmisestä. Ja tavoitteena on se, että vähitellen me saadaan herätettyä sitä kiinnostusta ympäristöön ja yhdessäoloon. Ja lähityöntekijöiden ja lähi-ihmisten merkitys on muokata niitä tilanteita sellaisiksi, että he oppivat huomaamaan, että mistä asioista henkilö ei pidä. Esimerkiksi jos henkilö ahdistuu jossakin tilanteessa, sylkee pois hänelle tarjotun ruuan, niin nämähän on niin kuin viestejä siitä, että siinä on jotakin, mistä henkilö ei pidä. Ja tarjota vaihtoehtoja, joissa niin opitaan huomaamaan niitä asioita, mistä henkilö pitää. Esimerkiksi henkilö nauraa, kun häntä kutitetaan ja niin edelleen. Eli tässä päätöksenteko varhaisessa vaiheessa on tosi oleellista, että
kumppani, on se sitten läheinen tai lähityöntekijä, niin hänen tehtävänään on selvittää, mitä henkilölle on tärkeää, mistä hän pitää, mistä ei pidä, ja tarjota siihen vuorovaikutukseen yhdessäoloon uusia kokemuksia, mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja, ja seurata näitä reaktioita ja vastata niihin. Minä omasta arjesta kerron yhden esimerkin. Mulla syntyi lapsi alle kilon kokoisena niin kuin pienenä keskosena, ja sitten oltiin siellä lastenklinikan osasto 7. Ja kuinka sitten tavallaan siellä oli toimintaterapeutti ja fysioterapeutti, ja meillä oli semmoinen niin kuin varhaisen niin kuin vuorovaikutuksen ryhmä, mihin vanhemmat pyydettiin mukaan. Ja mielenkiintoista tässä oli, että vaikka mä olin itse tosi paljon näitä asioita opiskellut, niin mä jopa aluksi vastustin siihen vertaisryhmään mukaan menemistä, että mä ajattelin, että se on niin kuin todella tällaista ammatillista, että mä en halua tähän nyt sotkea mitään ammatillista, kunnes vaan sitten nämä työntekijät oli todella päteviä, että he jatkoi sitä houkuttelua niin kauan, kunnes mä osallistuin ja lähdin siihen mukaan. Mutta se, mitä me niin kuin opittiin huomaamaan, oli se, että näin pienellä niin kuin vauvalla, niin ensimmäiseksi me opittiin huomaamaan sieltä kieltoja, millä tavallaan tämä mun oma alle kilon kokoinen vauva siellä keskoskaapissa pystyi näyttämään sellaisilla tosi pienillä minimi, niitä kutsutaan minimipalautteiksi, todella pienillä merkeillä, että hän ei halunnut sitä asiaa. Ja tietysti tämä oli todella tehokasta, kun siinä oli se monitori, niin aina sitten verenpaine myös nousi, mistä näki sen, että oppi tunnistamaan niitä todella pieniä kieltoja, miten ne näkyy siellä. Ja sitten oppi huomaamaan sen, että miten tärkeää oli esimerkiksi koskettamisessa, niin ei mennä niin kuin täältä, niin kuin piti mennä keskivartalosta hyvin tällaisilla, niin kuin tämä on varmasti, täällä oli toimintaterapeuttiakin mukana, tämmöisen kokonaisvaltaisella niin kuin koskettamisella. Ja jotta siis tämä pieni, hyvin keskeneräinen vauva pystyi ikään kuin orientoitumaan siihen tilanteeseen. Ensin tuli tavallaan ne kiellot, eli se, että mitä minä en halua, että minulle tehdään, se on niin kuin varhaisempi taito kuin se, mitä minä haluan tässä elämässä, että sitten tuli myös tavallaan oppi huomaamaan niitä asioita, millä se oma vauva sitten ilmasi sitä haluaan ja hänelle tärkeitä asioita. Eli ilmeet, eleet, ääntely, olemus, kieli, niiden tilanteiden muokkaaminen tämän tiedon perusteella ja hyvin oleellista on se, että semmoisen niin kuin myönteisyyden, ilon rakentaminen, mukavan yhdessäolon rakentaminen. Ja pikkuhiljaa tähän sitten menetelmänä liittyy esimerkiksi voimaannuttava vuorovaikutus ja HYP-menetelmä, että miten ihminen sitten sen jälkeen, kun hän on oppinut huomaamaan, että aloitteilla on merkitystä, niin sitä kautta hänelle herää motivaatio lähteä johtamaan myös sitä vuorovaikutusta, eli rakentamaan enemmän niitä aloitteita siihen tilanteeseen. Ja hyvin oleellista on jakaa havaintoja ja kokemuksia lähiympäristön muiden ihmisten kanssa. Ja tuetun päätöksenteon osalta tähän vaiheeseen esimerkiksi liittyy Iso-Britanniassa sellainen ajattelu, että on tärkeää, jos ihminen on tässä päätöksentekokyvyn varhaisella tasolla, että hänen ympärilleen rakennettaisiin, se kutsuu tämmöisistä niin kuin circles, tämmöisiä niin kuin rinkejä, uskottujen henkilöiden rinkejä, joilla on motivaatio ja halu löytää niitä tälle ihmisille tärkeitä asioita. Ja ajatellaan sillä lailla, että koskaan ei saisi olla tuettu päätöksenteko silloin, kun ihminen on varhaisen tason niin kuin vaiheessa vain yhden ihmisen varassa. Koska tässä on hirveän paljon kyse siitä, miten me tulkitaan
niitä asioita. Eli on tärkeää tämmöinen, musta se on hieno se jotenkin tämmöinen uskottujen, luotettujen henkilöiden kokoaminen. Olen nähnyt sellaisia esimerkkejä sitten tällaiseen rinkiin kootaan. Esimerkiksi siellä voi olla veli, sisko, sellainen työntekijä, joka on pitkään työskennellyt tämän henkilön kanssa. Ja sitten voi olla joku muukin, joku kolmen henkilön ryhmä. Ja tällaisen ryhmän antama tieto esimerkiksi sosiaalityöntekijälle niin kuin palvelusuunnittelun tueksi on todella niin kuin tärkeää ja se asenne sillä ryhmällä nimenomaan koko ajan tarkastella sitä, että no mikä sillä henkilölle on tärkeää ja mistä, mikä ei taas en ole sellaista ja onko sellaisia asioita, joita meidän pitää pystyä niin kuin muokkaamaan pois siitä ympäristöstä. Ja tässähän on nyt sitten tietysti se iso kysymys siitä, että tulisi olla niin kuin aikaa olla läsnä. Ja nyt mä ajattelen sitä sosiaalityön prosessia, niin se vaatimus esimerkiksi sille, että aina tulisi olla mahdollisuus niin kuin mennä sen ihmisen kotiympäristöön. Ja nähdä ihmistä siellä kotiympäristössä, eli tämmöinen vaatimus, mikä meillä kuitenkin sosiaalihuoltolaissakin on, että näihin kotikäynteihin niin on sitä suurempi, mitä vaikeampi ihmisen on ilmaista sitä omaa mielipidettä. Ja se mielipidehän ei tietenkään näiden ihmisten kohdalla tule siellä palvelusuunnitelma palaverissa, vaan se pitää saada näiden uskottujen, luotettujen henkilöiden kautta ja sieltä lähiyhteisöstä ja sieltä kotiympäristöstä havainnoimalla. Kuinka moni teistä on kouluttautunut hyppiin ja voimaannuttavaan vuorovaikutukseen? Kerroksä, Sirkku, näistä jotakin sitten omassa esityksessäsi? Joo. Kerro, koska on aika vähän aikaa, mutta niin mä voisin laittaa kiertämään tämän. Okei, joo. Mä voisin laittaa kiertämään tämän voimauttavan vuorovaikutuksen kirjan. Ja sitten täällä on myös tämmöinen papunetista itse asiassa tulostettu tästä hypistä. Eli tämmöinen huomioivan yhdessäolon malli. Ja vaikka tästä on tosiaan nyt julkaistu kirjaa ja videoita ja siinä aika paljon tehdään tämän asian kanssa töitä, niin periaatteessa aika yksinkertaisesta asiasta kyse. Mutta vaatii aika paljon opettelua kuitenkin, et siinä mielessä. Mutta mä laitan tämän kiertään, niin voitte tutustua. Joo, eli tässä niin kuin harjoitellaan ja tuetaan ihmistä niin kuin tekemään niitä aloitteita ja olemaan aktiivinen siinä vuorovaikutuksessa. Eli siinä niin kuin tartutaan ihmisen niihin aloitteisiin ja vastataan niihin. Eli tässä niin kuin työntekijänä harjoittelee tosi vahvasti tämmöisiä läsnäolotaitoja ja vuorottelutaitoja. Ja sitten niin kuin se, mikä tässä on haasteellista, mitä Sirkkukin sanoi, vaikka tämä on yksinkertaista, tämä on haasteellista sen takia, että tässä pitää itse oppia olemaan vähemmän aloitteellinen ja antamaan tilaa sille toiselle. Mutta tämä on erittäin niin kuin tärkeä lähestymistapa ja uskon, tällä saadaan ja tutkimusten mukaan saadaan tosi hyviä tuloksia, kun lähdetään vahvistamaan sitä kommunikoinnin perustaa. Ja tässä näkyy tosiaan Sirkkulaittokin kiertämään, niin on näitä menetelmäkirjoja käännetty ja sitten on vielä hypistä. Ja tässähän sitten niin kuin sitoudutaan siihen, että annetaan ihmiselle 15 minuuttia joka päivä läsnäoloa ilman, että sille asetetaan mitään suoritustavoitteita. Ollaan niin kuin yhdessä. Ja tästä on tuolla Papunetissa myös kivoja videoita
jos haluatte tutustua tähän tarkemmin, että työntekijät kertoo, jotka on ottanut tämän hypin käyttöön, että miten nopeasti se lähtee tuottamaan tuloksia. No sitten edetään siinä päätöksentekokyvyn jatkumossa sitten siihen vaiheeseen, että ihminen lähtee tekemään niitä valintoja, ja tässäkin vaiheessa ihminen on edelleen niin kuin hyvin paljon riippuvainen, tai puhutaan reaktiivisesta päätöksenteosta, eli ihminen on riippuvainen niistä mahdollisuuksista, joita hänelle tarjotaan, että hän ei kykene vielä itse luomaan itselleen niitä vaihtoehtoja, ja tässäkin vaiheessa sillä kumppanilla on tosi niin kuin sillä ja lähityöntekijällä tosi suuri merkitys. Ja merkit, kuvat, symbolit voidaan ottaa avuksi, ja ne auttaa tekemään sitten välittömän tilanteen ulkopuolisia valintoja. Ja se, mitä meidän pitää muistaa, on se, että ihminen ymmärtää usein enemmän kuin pystyy ilmaisemaan. Että sen ilmaisun perusteella me ei saada tehdä niitä tulkintoja. Ja tässä sitten kumppanin rooli on tukea niiden valintojen tekemistä hyvinkin sillä tavalla niin kuin systemaattisesti. Autetaan ihmisiä niin kuin, ja tarjotaan niitä mahdollisimman monipuolisia valintatilanteita päivittäin. Ja sitä kautta löytyy sitten niitä asioita, mitkä on ihmiselle merkityksellisiä ja tuottavat hänelle niin kuin tärkeitä asioita siinä elämässä, ja samalla sitten löytyy niitä asioita, mistä henkilö ei pidä. Ja tässä ja nyt tilanteesta edetään vähitellen abstraktimpiin asioihin. Ja tuossa näkyy sitten esineet, kuvat, tukiviittomat, avainsanat ja mallittaminen on niitä menetelmiä. Sitten tässä niin kuin päätöksenteko jatkuman kyky tavallaan kolmonen on sitten se, että ihmisillä on jo hyvin aktiivista ja oma-aloitteista se päätöksenteko tekeminen, ja he kertoo mielipiteitään, ja heille on löytynyt toimiva keino ilmaista itseään. Sellaisia niin kuin kognitiivisia taitoja tällä alueella on esimerkiksi pystyy muistelemaan, suunnittelee, kysyy, tarkentaa, korjaa. Ja silloin ei enää olla ihan niin riippuvaisia kumppanin tarjoamista vaihtoehdoista, mutta edelleenkin sillä kumppanilla ja lähityöntekijöillä on tärkeä rooli. Eli tarvitaan toista ihmistä tukemaan omien päätösten tekemistä, sitä mielipiteen ilmaisua, asioiden ymmärtämistä ja niistä keskustelemista, erilaisista vaihtoehdoista pohdintaan tarvitaan toisen ihmisen apua ja ihan niiden päätösten toteuttamiseen. Eli tarvitaan vahvasti ihmistä, joka kuuntelee ja työskentelee lovit periaatteen mukaisesti. Kuinka monelle tämä lovit periaate, muistisääntö on tuttu. Joo. Eli tämä on oikeastaan sellainen, tuossa Papunetista löytyy oikein niin kuin avain onnistuneeseen kohtaamiseen, eli pikkuhiljaa mitä enemmän ja enemmän me opitaan tunnistamaan, miten me toimitaan siellä vuorovaikutustilanteissa, ja hyvinkin tietoisesti, kun me vahvistetaan meidän läsnäolotaitoja ja niitä taitoja, että me kyetään odottamaan sen toisen ihmisen vastausta, ja me vastataan niihin toisen ihmisen aloitteisiin. Me opitaan meidän oman ilmaisun mukauttamista sillä lailla, että se yhä paremmin ja paremmin vastaa juuri tämän ihmisen mahdollisuuksia tulla ymmärretyksi. Ja sitten me opitaan se, että me aina tarkistetaan se meidän tulkinta. Niin näiden tavallaan, kun näistä muodostuu meille semmoinen selkäranka siihen vuorovaikutukseen, että me kiinnitetään näihin asioihin huomiota, niin me ollaan niin kuin sillä tiellä, että meistä tulee yhä parempia niin kuin vuorovaikuttajia niissä tilanteissa. Eli me pystytään rakentamaan sitä kivijalkaa.
Eli näähän ei ole sinänsä mitään, nämä on ihan arkisia taitoja. Mutta esimerkiksi läsnäolotaidot, niin me ollaan osittain ne jotenkin menetettykin. Että kuinka monelle teistä on sanonut äiti lapsena, että vie mennessä tuo tullessa. Mulle ainakin. Eli me ollaan niin kuin totuttu sellaiseen moniotteluun tekemään montaa asiaa samanaikaisesti. Ja vähintään me mielessämme pyöritetään. Et nytkin mä voisin uskoa, että teillä välillä käy mielessä joku muukin asia kuin tämä esitys. Eli meistä on tullut sellaisia aika suorituskeskeisiä, että me joudutaan uudestaan opettelemaan tämmöisiä läsnäolotaitoja. Ja sitä niin kuin tärkeämpää se tietysti on, jos kumppanina on henkilö, jonka on vaikea ilmaista itseään ja tulla kuulluksi. Niin näistä läsnäolotaidoistahan se lähtee liikenteeseen. Ja Talking Mats-keskustelumattohan on tosi niin kuin hyvä ja toimiva menetelmä sitten apuna niin kuin tässä vaiheessa. Ja Talking Mats-keskustelumattoahan me sitten harjoitellaankin pajassa. Ja tämä on semmoinen menetelmä, joka antaa teille heti sellaista konkreettista niin kuin työvälinettä kaikkiin niihin keskusteluihin, joissa me lähdetään niin kuin kysymään ihmiseltä, mitä mieltä hän on siitä asiasta. Talking Mats-keskustelumattohan tukee mielipiteen ilmaisua ja ymmärtämistä. Eli tämä on menetelmä, joka toimii tosi hyvin esimerkiksi sellaistenkin kehitysvammaisten henkilöiden kohdalla, jotka puhuvat hyvin sujuvasti, koska tämä tukee ymmärtämistä. Jos ajatellaan kehitysvammaisuutta noin ylipäätänsä, niin kehitysvammaisuushan on enemmän pulmia lyhytkestoisen muistin alueella kuin pitkäkestoisen muistin alueella. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että lyhytkestoisen muistin niin kuin ongelmat näyttäytyy esimerkiksi siinä, että on vaikeaa niin kuin suunnata tarkkaavaisuutta siihen vaikka keskusteltavaan asiaan. Niin tämä on huomattu ja tästä on tutkimuksiakin, että keskustelumatto auttaa pitämään sen huomion tällä keskustelukumppanilla siinä asiassa, mistä ollaan puhumassa, ja auttaa mieleen palauttamisessa, kun siellä on niitä kuvia ja näkee, mitä olen itse juuri äsken sanonut. Mä oon paljon haastatellut kehitysvammaisia henkilöitä ja käyttänyt myös tätä keskustelumattomenetelmää, ja esimerkiksi kun haastattelee henkilöitä, niin ongelmaksi voi tulla, jos ei ole mitään niin kuin tukena, mitään materiaalia, että ihminen ei muista välttämättä pysty mieleen palauttamaan haastattelukysymystä kokonaisuudessaan, eli voi vastata viimeiseen asiaan. Ja silloinhan on hirvittävän tärkeää, että me ei kysytä monta asiaa samassa kysymyksessä. Ja mä aikoinaan tulin Kehitysvammaliittoon, olin mukana tässä elämänlaatututkimuksessa, jossa tehtiin tosi mittavia haastatteluja ja testattiin myös erilaisia niin kuin haastattelumenetelmiä. Niin uskon hyvin paljon tähän keskustelumattoon, just että kun se tukee sitä mieleenpalauttamista, muistitoimintoja, ymmärtämistä. Eli tätä ei pidä missään nimessä ajatella, että tämä olisi niin kuin vain kommunikaatiomenetelmä. Eli että tämä korvaisi sitä, että ihminen ei pysty puheella ilmaisemaan. Ja tästä on sitten hyvää materiaalia. Kuinka moni teistä on tätä kokeillut? Joo, eli tämä on tutuin. Minkälaisia kokemuksia olette saanut ja minkälaisissa tilanteissa olette kokeillut? Haluatko sieltä joku? Kuka haluaisi kertoa vähän kokemuksestaan? Joo, eli olen sosiaaliohjaajana Etevalla ja tulee nyt yksikin esimerkki mieleen, missä asiakas oli muuttamassa. Asui Etevan asumispalveluissa, mutta sitten piti muuttaa toiseen paikkaan kunnan niin kuin toiveesta. Ja sitten kun sitä muuttoa valmisteltiin ja suunniteltiin ja siinä kohti
kartoitettiin sitten vielä niitä tärkeitä asioita, mitkä on hänelle tärkeitä asioita elämässä tai mitä hän ei halua tai haluaa, niin siinä. Ja oli oikein hyvä. Joo. Ja. Oliko jollain muulla mielen päällä? Joo. Niin, ja tämä varmasti on sitten yksi meidän tavoite, että semmoinen madaltuu sellainen käyttämisen aloittamisen kynnys. Eli varmasti voidaan sitten pohtia lounaan jälkeen työpajassa, että missä kaikissa ympäristöissä ja millä tavoin voidaan hyödyntää keskustelumattoa. Selkokielinen vuorovaikutus ja sen periaatteet on tietysti väline, mikä kannattaa ottaa kaikkiin tilanteisiin niin kuin itselle työkaluksi. Ja tässä on sitten näitä keskeisiä elementtejä, mitä missä tahansa niin kuin vuorovaikutuskeskustelutilanteessa, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Eli ensimmäinen taso on tietysti ihmisen orientointi ja niiden olosuhteiden huomioiminen ja oman esimerkiksi puhetilanteen rauhoittaminen ja ihmisen orientoiminen siihen, mitä seuraavaksi tapahtuu. Sitten tulee kohtaaminen ja läsnäolo ja siinä just erityisesti, miten me kiinnitetään huomiota meidän omaan toimintaan ja olemiseen siinä tilanteeseen. Miten me pystytään olemaan läsnä, kuinka tarkasti me kuunnellaan ja annetaanko me aikaa sille toiselle reagoida. Ja miten me rohkaistaan sitä toista mielipiteen ilmaisuun. Vuorottelun tukeminen, eli tietoisesti niin kuin tuetaan, että se keskustelu etenee vuorotellen. Silloin kun ihmisellä on suuri, niin, tai tässä tietysti ihmiset myös niin kuin eroaa toisistaan, mutta tunnistatteko omasta arjestanne sellaisen tilanteen, että jos on todella haluaa sanoa oman mielipiteensä, niin on todella vaikea keskittyä toisen ilmaisuun, koska odottaa vaan, milloin tulee oma vuoro. Tunnistatteko tällaisia? Eli niinhän meille tapahtuu tällaisia tilanteita asiakastilanteissa ja meidän kotiympäristötilanteissa. Niin on hyvin oleellista, että me koko ajan pystyttäisiin niin kuin miettimään sitä, että siinä tapahtuu se vuorottelu. Ja onhan tämäkin tietysti sitten, kun esimerkiksi käydään keskusteluja perheenjäsenten kanssa. Sitten on selkokielisen puheen keinoja, eli yritetään löytää niitä tuttuja sanoja, konkreettisia ilmauksia, korostetaan ydinsanoja, pidetään taukoja, käytetään eleitä, osoitteluakin apuna ja yritetään lähteä liikkeellä sille kumppanille tutuista asioista, hänelle helpoista asioista. Kysytään asioita eri tavoin. Tietysti on hirveän oleellista lähteä avoimilla kysymyksillä liikenteeseen, niin kuin tuossa keskustelumattomenetelmässäkin, niin on tosi oleellista kysyä, mitä mieltä sinä olet, eikä sillä lailla, että pidätkö sinä tästä ruuasta tai tykkäätkö sinä tästä, niin silloinhan myöntyvyys on, silloin jos on, koet olevasi niin kuin vähän enemmän altavastaaja, niin myöntyvyyshän lisääntyy niissä tilanteissa. Eli ei johdattelevilla kysymyksillä. Ja ymmärryksen tarkastaminen, korjaaminen, eli seuraa koko ajan sitä kumppanin reaktioita ja mukauttaa sitä ilmaisua sen mukaan ja eli tarkastaa, olenko minä ymmärtänyt, että sinulle on tämä asia tärkeä. Ja tietysti on tärkeää, että ei koskaan teeskennellä, että ymmärretään. Että jos ei oikeasti ymmärretä, niin silloin se on tosi tärkeää tuoda esille. Koska meidän elekieli kuitenkin näyttää sen, jos me ei olla ymmärretty. Ja ihmiset on tosi hyviä aistimaan, ymmärtämään toisten elekieltä, niin niistä syntyy sitten tietenkin hämmentäviä tilanteita.
Kuinka moni teistä on tietoisesti tällaisia selkokielisen vuorovaikutuksen periaatteita käyttänyt erilaisissa keskustelutilanteissa? Joo. Nämäkin on hyvin tällaisia niin kuin arkeen vietyjä ja helposti ymmärrettäviä, mutta sitten niissä vuorovaikutustilanteissahan me ei välttämättä sitten toimita juuri näin. Siellä voi vaikuttaa esimerkiksi kiire ja tällaiset kysymykset. Ja meillä esimerkiksi nyt Kehitysvammaliitossa, kun me lähestytään poliitikkoja tällä hetkellä, niin me esimerkiksi tässä sotessa ehdotetaan sellaista, että varattaisiin kaksinkertainen vastaanottoaika aina silloin, jos ihmisellä on haastavampaa se mielipiteen ilmaisu tai hän käyttää useita eri palveluita. Eli oikeasti, niin kuin meille ammattilaisetkin kertoo siitä, että olisi niin huomattavan paljon helpompaa oikeasti työskennellä, jos se ei olisi niin kiireistä. Nämä kaikki, esimerkiksi vaikka lääkäreillä vastaanottoajat, niin saisi käyttää siihen kaksinkertaisen ajan. Eli hyvin tämmöinen niin kuin yksinkertainen viesti, johon itse asiassa nyt poliitikot, ne ketä ollaan ehditty nähdä, niin on niin kuin sanonut, että niin, kyllä. Koska se on tavallaan konkreettinen, yksinkertainen, ja sillä moni asia tavallaan paranisi, jos ei olisi niin kiire, koska ihmiset lähtökohtaisesti haluaa tehdä kaikki ammattiryhmät työnsä hyvin, mutta sitten nämä tällaiset rakenteelliset tekijät ja siellä taustalla olevat tekijät vaikuttaa tietysti tosi paljon niihin mahdollisuuksiin. Eli nyt me ollaan käyty läpi sitä, että mitä on itsemäärääminen ja miten ihminen näitä päätöksentekokyvyn vaiheita ja siellä olevaa niin kuin sitä kumppanin roolia ja minkälaisia ehkä välineitä kannattaa työtapoja missäkin vaiheessa hyödyntää. Ja sitten päätettiin tähän selkokielisen vuorovaikutuksen periaatteisiin, niin onko teillä tästä kysymyksiä? Ja ehkä tiivistetysti sanoisin sen, että on tosi tärkeää tunnistaa sen ihmisen tavallaan se, että onko hän varhaisessa vaiheessa siinä vuorovaikutuksessa, kommunikaatiossa, päätöksenteossaan, vai onko hän hyvinkin jo kehittynyt mielipiteitä ilmaisevaksi ihmiseksi, koska sitten me osataan niin kuin valita sinne oikeanlaista työkalupakkia. Esimerkiksi ei pidä, tästä varmaan Sirkku puhuu sitten tarkemminkin, niin ei esimerkiksi niin kuin tietyt menetelmät sitten niin kuin toimi tietyssä niin kuin vaiheessa ole se niin kuin se oikea lähestymistapa. Tuettu päätöksentekohan on nyt nostettu YK-vammaissopimuksessa esille, että kaikkien yhteiskuntien pitäisi kehittää tuetun päätöksenteon järjestelmä. Ja Suomessahan tämä prosessi on kesken. Eli meillä käydään tällä hetkellä sitä keskustelua, että mihin lainsäädäntöön tämä tullaan sitten niin kuin liittämään. Eli siellä on tietysti sitten tämä itsemääräämisoikeuslainsäädännön kokonaisvalmistelu ja sitten on uudistuva vammaispalvelulaki ja molemmissa yhteyksissä tästä oikeudesta ja miten se lakiin kirjoitetaan, niin on käyty sitä keskustelua. Ja tuettu päätöksenteko niin kuin määritelmänsä mukaisesti on kokonaisuus tukitoimia ja palveluita, joilla vahvistetaan henkilön päätöksentekokykyä ja tuetaan hänen mahdollisuuksiaan tehdä päätöksiä itse. Se sisältää niin kuin sitten se järjestelmän pitäisi sisältää nimenomaan näitä tukitoimia ja palveluita, joita sitten yksilö voi käyttää niissä tilanteissa.
Ja tätähän on käytetty apuna esimerkiksi sellaisissa tilanteissa tällaisia koulutettuja riippumattomia, järjestelmästä riippumattomia tuetun päätöksenteon ammattilaisia, esimerkiksi kun se verkosto on ristiriitainen, ei yksimielinen esimerkiksi palvelupäätöksistä. Esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, että kehitysvammainen nuori ja hänen vaikka omaisensa on hyvin erimielisiä siitä tilanteesta. Ja lähityöntekijät joutuvat tavallaan hankalaan tilanteeseen sitten siinä prosessissa. Eli tarkoituksen tuettuun päätöksentekoon pitäisi aina sitten nimetä se henkilö tai se voi olla myös ryhmä. Ja niitä tehtäväalueita on auttaa tiedon ja vaihtoehtojen etsimisessä, eli tähän sisältyy hyvin vahvasti tällainen saavutettavan tiedon näkökulma, eli kaikkihan lähtee siitä, että ihmiset saavat ymmärrettävässä muodossa itselleen tietoa. Ja jo siinä vaiheessa voi olla vaikeuksia löytää sitä tai ymmärtää sitä tietoa. Tämä tukihenkilö tukee ratkaisujen etujen ja haittojen punnitsemisessa, selvittää asioita tarvittaessa selkokielellä tai käyttämällä henkilön omaa kommunikointivälinettä ja varmistaa, että henkilön mielipide tulee kuulluksi eri niin kuin prosessin ja päätösten vaiheissa ja että näistä päätöksistä seuraa jotakin. Mutta haluan korostaa sitä, että meillähän ei ole tätä virallista järjestelmää vielä, mutta tuettua päätöksentekoa voi tietenkin viedä kaikkien ammattilaisten työhön jo tietenkin, ja on vietykin ja sinne arjen tasolle ja ammattilaistyön käytäntöihin. Saanko mä Susanna tässä vaiheessa, jos laitat vielä vaikka sen edellisen, niin kysyä, just kun ollaan kehittäjäsosiaalityöntekijöiden kanssa pohdittu, niin vähän just sitä, että millä tietää tai miten... Mikä on oikea kohta ja oikea tapa ratkaista se, että niin kun, mikä on se oma rooli vaikka sosiaalityöntekijänä, sosiaaliohjaajana. Sitten toisaalta voi olla vanhempien tai läheisten mielipiteet ja sitten kun on vähän se olo, että mikäs nyt on tämän ihmisen oma mielipide, että tavallaan kuinka tai mistä, miten ihan edetä konkreettisesti tällä hetkellä, kun ei ole sitä järjestelmää olemassa, jos ajattelee, että tässä ehkä tarvittaisiin tätä tuetun päätöksenteon, niin itse vaan pohdin semmoista. Pystytkö sä vähän avaan sitä? Joo, tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys. Ja mä ensin kysyisin, miten te olette näissä tilanteissa tällä hetkellä pystyneet toimimaan? Miten te olette ratkaissut, vienyt niitä eteenpäin? Haluatko joku kommentoida sosiaalityöntekijöistä tai ohjaajista täällä? Onko teillä hyvää käytäntöä siellä? Kiitos. Eli Metso-kommunina Espoon vammaispalveluista ja palveluohjaaja. Mä en ole siis päätöksentekijänä, mutta palveluohjaajan roolissa tuli nyt se mieleen, että kun me monesti puhutaan siitä, että omaiset... ehkä painostaa siellä niillä omilla vahvoilla mielipiteillään. Mutta jos hekään ei tiedä tarjottavia vaihtoehtoja, niin sitten pitäisi ensin tavallaan heille kertoa kattavasti siitä, että mitä mahdollisuuksia, vaihtoehtoja, mitä se asia tarkoittaa konkreettisesti, jotta he voisivat sitten itse ensin muodostaa sen mielipiteen ja sitten lähteä sitä omaisensa mielipidettä vahvistamaan. Toki sitten siinäkin saatetaan tarvita sitä vielä ehkä kolmatta tai neljättäkin tahoa, joka sitten sitä niin kuin asiakkaan omaa mielipidettä sieltä kaivaa esiin, mutta se omaisen mielipiteeseen tavallaan vaikuttaminen sillä tavalla, että ensin kerrotaan kattavasti silleen, että omainenkin ymmärtää, koska meillä on se työntekijöiden kieli ja sitten on se omaisten kieli. Tosi hyvä vastaus, eli kaikille tasoille ja kaikille henkilöille se tiedollinen saavutettavuus on aina se ensimmäinen, että oikeasti kaikki ymmärtää, mistä on kyse. Mitä muita näkökulmia te olette ja löytänyt keinoja tällaisiin ristiriitatilanteisiin? Miten niistä on menty eteenpäin? Ha,
Haluuko joku vielä tuoda jonkun näkökulman? Näitähän on varmasti ihan joka viikko. No. Ehkä siis sellainen, mikä konkreettisesti tulee mieleen, niin jotenkin, ettei niinku kiirehditä siinä päätöksenteossa, että se on niinku prosessi. Se on semmoinen, mitä siinä omassa työssä pyrkii tukemaan. Et paljon esimerkiksi me tehdään Etevalla niinku meidän asumisyksiköiden kanssa ja asiakkaiden kanssa töitä. Et jotenkin, että se on semmoinen prosessi ja ei tarvitse saada sitä päätöstä nyt ja tässä ja heti, vaan että tukea ja vahvistaa sitä asiakkaan, niin kuin, että hän on osallinen siinä prosessissa ja niin kuin tehdään jotenkin semmoisia maltillisia askelia niin kuin siihen sitä päätöstä kohti, mikä se sitten onkaan. Joo, ja oikeastaan tuohon vaan jatkaen, just noin niin kuin Minttu sanoi, mutta jotenkin niin kuin et yritetään löytää niitä keinoja, millä vielä niin kun saadaan sitä meidän asiakkaan mielipidettä selvitettyä, nehän on hankalia tilanteita, että jos on vaikka omaisilla on oma mielipide siitä asiasta, ja ehkä lähityöntekijöillä on sitten, he on yrittänyt tai saanut jotenkin siltä asiakkaalta niitä näkemyksiä ja näkee, että ehkä joku toinen vaihtoehto tässä nyt olisi parempi, mutta että siinä tulee se vastakkainasettelu nyt sitten, että kumpi tietää paremmin asiakkaan mielipiteet. Jotenkin sitten siinä täytyy kuitenkin palata siihen, että millä keinoilla tämä asiakas pystyisi tuomaan niitä ajatuksia, että me voitaisiin kun sitä vahvistaa ja sitä kohden mennä, eikä niinkään, että onko se nyt sitä työntekijöiden mielipide vaihtaa ja omaista. Joo, juuri näin, ja aina pitää niin kuin punaisena lankana se, että sen asiakkaan asian eteenpäin vieminen on siinä se punainen lanka. Ja kumppanuusnäkökulmahan on se, mitä kannattaisi aina yrittää kuitenkin siellä niin kuin varjella, että vaikka syntyykin sitä vastakkainasettelua, niin kuitenkin kyettäisiin pysymään siellä saman pöydän tai sen neuvottelun ympärillä. Toi oli hyvä mun mielestä se, että silloinhan pitää sitä tahtia myös niin kuin hidastaa, jos tulee vaikeita asioita, eli rauhoitetaan myös sitä tilannetta. Ja sitten voi olla niin mutkikkaita, että on ollut myös tilanteita, että esimerkiksi meitä Kehitysvammaliitosta on pyydetty niin kuin mukaan organisoimaan niitä neuvottelutilanteita, että on päästy sitten niin kuin tällaisilla ratkaisukeskeisillä välineillä eteenpäin, saatu ne mielipiteet esille ja sieltä lähdetty hakemaan sitä, että mikä näistä sitten on se ensimmäinen askel, että sen asiakkaan etu toteutuu. Eli mutta niin pitkälle kun niin kuin pystyy, niin ne asiat tavallaan sen luottamuksen rakentamisella tietysti pitäisi niin kuin aina edetä. Koska sitten taas niin kuin asiakkaalle itselleen se on äärettömän stressaava tilanne, jos se lähiverkosto ja ammattilaisten välit on vahvassa ristiriidassa, niin kuin tiedätte, se tuo todella paljon stressiä ihmisille itselleen. Mutta mun mielestä niin kun, tärkeää olisi myös sit se, että siellä niin kun lähiyhteisöissä nimettäisiin ihmisille niitä tukityöntekijöitä, jotka niin kun, enemmän ottaa tavallaan vastuulleen sitä mielipiteen ilmaisun tukemista, tuettua päätöksentekoa, ja sitten voisi olla niin kuin näitä tukiryhmiä silloin, kun on kyse vaikeammin niin kuin vammaisista henkilöistä, joiden vaikeampi ilmaista sitä itse asiassa vaikeammin kehitysvammainen henkilö. Eli kokeiltaisiin näitä malleja, että siellä olisi tämmöisiä tukiryhmiä, jotka ihan erityisesti auttaa miettiä tätä näkökulmaa. Eli rakennettaisiin jo sinne rakenteisiin, sinne arkikäytäntöihin tätä tuettua päätöksentekoa, koska tässä on kyse siitä, että joku lähtökohtaisesti ottaa erityisesti vastuulleen auttaa tässä asiassa. Mä en tiedä, onko niitä teillä jo rakennettu tällaisia niin kuin käytännön rakenteita.
esimerkiksi asumisyksiköihin. Koska lainsäädäntö tulee aina perässä ja jos käytännöt kehittyy etuaskeleella, niin lainsäädännöstä tulee aina yleensä vähän parempi silloin, jos se on jo siellä käytännössä koeteltu. Eli tässä on kuitenkin lähtökohtaisesti kyse siitä oikeudesta tulla kuulluksi, saada itselleen tietoa ymmärrettävässä muodossa ja saada apua niihin tilanteisiin, joissa joutuu tekemään päätöksiä. Eli tuossa on David Towellin mun mielestä hyvä niin kuin jäsennys siitä, että täällä on taustalla kyse itsemääräämisestä, valinnan mahdollisuuksista, inkluusiosta, siitä, että on osallinen yhteisössä ja sitten on yksilöllisistä palveluratkaisuista. Ja sitten täällä on hyvin vahvoja periaatteita, eli tässä on suoraan käännetty nämä Mental Capacity Act-lainsäädännön tällaisista tuetun päätöksenteon niin kuin ohjeistuksista Iso-Britanniassa, eli miten sitä tuettua päätöksentekoa pitäisi sitten niin kuin minkälaisten periaatteiden kautta edistää siellä arjessa. Ja ensimmäinen periaatetaso on se, että pitää olettaa, että henkilö on kykenevä tekemään päätöksensä itse. Eli lähdetään oletuksesta, että jokainen on kykenevä tekemään päätöksiä, ellei toisin ole niin kuin todistettu. Ja ei voida olettaa, että henkilö ei voi tehdä omia päätöksiä vain sen vuoksi, että hänellä on jokin tietty vamma tai sairaus. Ja jos ei pysty tekemään päätöksiä jossain isoissa asioissa, niin jokainen ihminen voi tehdä siellä arjessa päätöksiä. Ja tilannekohtaisesti pitäisi ratkaista, että jopa päivittäin ihmisten kyky tehdä päätöksiä voi vaihdella. Eli tässä on tämmöinen slogan, että lähde liikkeelle ajatuksesta, että pystyn tekemään päätöksen itse. Toinen periaate on se, että organisaatioiden pitäisi tarkastella sitä, että onko ihmisille annettu kaikki mahdollinen apu ja tuki päätösten ja valintojen tekemiseen. Eli on tehtävä kaikki mahdollinen henkilön tukemiseksi ja rohkaisemiseksi. Ja tässä sitten on tosi oleellista mun mielestä, niin kuin nyt jos ajatellaan vaikka tätä tulevaa itsemääräämisoikeuslakia, että meillä olisi siellä tällainen hyvin vahva itsemääräämisoikeussuunnitelma, joka edellyttäisi, että nämä päätöksenteon tukemisen niin kuin keinot on aina niin kuin kuvattu. Että näitä me olemme löytäneet, että nämä auttaa juuri tätä ihmistä ja näiden niin kuin soveltamiseen koko se työyhteisö on sitoutunut. Sitten periaate 3. Henkilöllä on oikeus tehdä myös epäviisaita päätöksiä. Eli jokaisella on oma arvomaailmansa, uskomukset, mieltymykset, joissa voi olla suuriakin eroja. Ja tämähän edellyttää sitä jatkuvaa arvokeskustelua, koska lähtökohtaisesti ihmisen on helpompi tukea sellaisia päätöksiä, jotka on lähempänä omaa arvomaailmaa. Eli me joudutaan tavallaan koko ajan muistamaan se ammatillisuus, että meidän tapamme elää ei ole se lähtökohta sitten välttämättä kaikkien tavalle elää. Ja missä se raja sitten tulee vastaan, näytän teille sitten vielä tämän vaakatyövälineen, jota käytetään sitten näissä verkostokeskusteluissa apuna silloin, kun joku on huolissaan, että se henkilön päätös tuottaa vakavaa hengenvaaraa sille ihmiselle itselleen. Ja jos henkilön itsemääräämiskyky on sillä tavalla alentunut, että hän ei voi tehdä kaikkia päätöksiä, niin silloin työyhteisöjen pitää käyttää tällaista best interest checklistiä, eli joka kerta näissä tilanteissa niin kuin tarkastaa se, että toimitaan henkilön edun mukaisesti. Tämä huomasin, että minulla ei ole sitä tässä paketissa, mutta me ollaan käännetty tämä työväline ja mä voisin sen sitten toimittaa, koska tämä on myös sitten hyvin tärkeää käydä aina läpi niissä
tilanteissa. Tämä voi auttaa myös sit niissä verkostokeskusteluissa, kun käydään läpi se, että no millä me varmistetaan, kun me ollaan erimielisiä, että tässä toimitaan kuitenkin sen henkilön edun mukaisesti. Ja silloin, kun tehdään sitten niitä päätöksiä henkilön puolesta tai toimitaan hänen etunsa nimissä, niin meillä pitää olla keino, millä me tarkastetaan se, että niissä tilanteissa mahdollisimman vähän rajoitetaan henkilön oikeuksia ja vapautta. Ja aina pitää pohtia, että onko ylipäätään perusteltua tehdä mitään päätöstä ja ryhtyä mihinkään toimenpiteisiin. Eli pitää pystyä tarkistamaan, että tehty päätös ei rajoita yksilön vapautta yhtään sen enempää kuin on pakko. Nämä on mun mielestä tosi hyviä. Mulla on tuolla sitten teille materiaalia, lähdeviitteitä, jos olette enemmän kiinnostuneita, niin näille periaatetasoille sitten, että miten näillä sitten voi työskennellä. Ja me kuvataan tätä tällaisena niin kuin Donitsi-mallina, eli mitä enemmän löytyy niitä hyviä keinoja ja tukemisen tapoja, niin tuo vihreä alue kasvaa, eli se henkilön itse tekemät päätökset ja valinnat, ja sitten tuo punainen tuolla pienenee. Eli tavallaan sitten se hillo pitäisi koko ajan siellä tulla yhä niin kuin suuremmaksi, mitä enemmän löytyy sen yksilön ympärille niitä hyviä keinoja. Ja sitten palataan vielä siihen tuetun päätöksenteon tukihenkilön valintaan. Tässä on Inclusion Europe on tehnyt ohjeistusta siihen ja lähtökohtaisesti tuetussa päätöksenteossa niin henkilö päättää itse niin pitkälle kuin mahdollista, kenet hän haluaa nimetä tukihenkilökseen häntä auttamaan päätöksenteossa ja missä asioissa nimenomaisesti. Se voi olla läheinen ystävä, tuttu työntekijä tai järjestelmän kautta nimetty henkilö. Ja tämä henkilö ei koskaan korvaa henkilö olemassa olevia verkostoja. Ja hyvä tukihenkilö tuntee asiakkaan entuudestaan riittävän hyvin, eli se on lähtökohta. Ja suosituksena on, että vaikeavammaisella, puhevammaisella ihmisellä on tukihenkilöryhmä. Eli puhuin tästä niin kuin uskottujen, luotettujen henkilöiden ryhmästä, jossa he voivat sitten niin kuin tarkastaa sitä tulkintaa. Oleellista molemminpuolinen luottamus ja neutraalius, eli tukihenkilön oma mielipide, arvot, asenteet ei saa vaikuttaa päätösten sisältöön. Ja sitten näissä kansainvälisissä malleissa laaditaan aina sopimus, jossa määritellään tuettua päätöksentekoa antavan tukihenkilön valtuudet, eli missä asioissa hän auttaa. Ja sitten siellä on erittäin oleellista, että tällaisella henkilöllä on koulutus. Ja säännöllisesti koulutusta ja työn ohjausta siihen tehtävään. Tämän suuntaista niin kuin järjestelmää tai tätä varmasti niin kuin tarvitaan myös niin kuin Suomeen. Ja tämän asian niin kuin pohdinta, että mitä tuettu päätöksenteko tarkoittaa järjestelmätasolla ja mitä se tarkoittaa sitten arjen tasolla, jossa me voidaan sitä sitten, ja meidän pitääkin tehdä jokaisen ammattilaisen joka päivä. Tässä on sitten vielä vinkkejä vaikeavammaisten päätöksenteon tukemiseen ja sitten otin esimerkiksi vielä, tämä on mun mielestä todella hyvä, tämä Etevä kuntayhtymän ja Nurmijärven kunnan silloin aikoinaan. Ja tämä on varmaan Etevässä koko ajan käytössä ja edelleen kehittynyt. Onko niin, Marketta? Joo, teillä on myös mukana. Joo. Eli tässä on konkreettinen esimerkki, miten näitä tätä tuettua päätöksentekoa ja näitä kommunikaatiomenetelmiä viedään sitten niin kuin palvelusuunnittelun avuksi.
Ja tässähän tämä alkoi tämä prosessi siitä, että lähdettiin etsimään keinoja, joilla sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja voisi kuulla asiakasta paremmin. Ja haettiin uutta tällaista asiakaspalavereihin, tämmöistä uutta toimintamallia, otettiin kuvia käyttöön, Talking Match-keskustelumatto. Tämä oli mun mielestä mielenkiintoinen. Mä olin pikkusen siellä taustalla. Ja kerrot sä, Sirkku, tästä vielä tarkemmin omassasi. Ootko kertomassa? Tästä kuvat palvelusuunnittelupalaverissa, eli tästä käytännöstä, jotko kertoo? Siis on tämä materiaali, Joo, mutta tässä näkyy sitten tässä toimintamallissa, että niin kun siinä on tämä valmistautumisvaihe, mihin haetaan sitten sitä apuvälineistöä. Sitten on palaveri, miten itse palaverissa käsitellään asioita. Siellä on ennakkopalaverivaihe ja sitten varsinainen palaverivaihe, että miten tämä on niin kuin vaiheistettu. Ja sitten niin kuin kuvakommunikaatiota käytetään apuna ja keskustelumattoa. Kuinka hyvin tämä on toiminut käytännössä? Saisi sanoa parhaiten, että miten tämä varmaan vaihtelee hieman, että miten työntekijät on tätä mallia käyttäneet. Just tuossa Minttu, joka on aika uusi työntekijä, on juuri tätä ryhtynyt käyttämään. Ja tietenkin riippuu vähän tilanteista. Ja sitten tässä Vamo-hankkeessa nyt ollaan nyt suunnittelemassa myös tätä niin kuin palaveriin valmistautumista ja miten meidän asiakasraati tai tämä niin kuin asiakasosallisuusryhmä on mukana tässä työskentelyssä, että kun valmistaudutaan palaveriin, niin miten meidän niin kuin asiakkaat itse niin kuin tulisi mukaan nyt tähän valmistelutyöhön, niin tätä ollaan Katariinan kanssa tässä suunniteltu. Että kyllä tämä niin kuin elää koko ajan ja eteenpäin kehitellään. Miten teillä menee tuo tukihenkilön valinta tähän prosessiin? Onko siinä sitten jo semmoisia tuetun päätöksenteon elementtejä mukana? Miten tämä tukihenkilön valinta-asia, niin ei ole varmaan toteutunut ihan kyllä. Että siinä on tietysti just se asumisyksikön rooli, olisi aika keskeinen siinä. Että just tuossa, kun oli aiemmin tästä puhetta, että miten, että onko asumisen puolella meillä näitä tukiryhmiä ja tukihenkilöitä, niin en tarkkaan tiedä, mutta että luulen, että ei ehkä kuitenkaan. Että lähinnä se on tästä tämä niin vastuuohjaaja. Rooli sitten, mikä on siellä asumispalveluissa ja että joka tulee sieltä lähityön henkilöstöstä. Mutta tämä on varmasti semmoinen asia kyllä, mihin pitäisi ehdottomasti kiinnittää huomiota ja olisi kyllä on tärkeä askel. Mutta tietysti tätä lainsäädäntöä varmaan sekin antaisi sitten tukea. Joo ja voi niin kuin ajatella, että sitten tuossa niin kuin näitä tukihenkilöitä kouluttamalla työskentelemään sitten niissä tilanteissa niin kuin tuetun päätöksenteon mukaisesti, niin olisi varmaan sitten se seuraava vaihe. Ja tukihenkilönähän voisi toimia myös vertaisia, ja siitähän on saatu hyviä kokemuksia, että jos olet kokenut sen saman asian, niin olet monesti aika hyvä auttamaan sitten sen asian edistämisessä ja ymmärrät sellaisia asioita, joita siihen voisit siihen päätöksentekoon liittyä. Eli miten me saadaan niin kuin asiakkaat myös niin kuin tähän tukihenkilörakenteeseen voimavaraksi, niin on mun mielestä kiinnostava kysymys. Että Lahden kaupungillahan on tämä vertaismuuttovalmentaja esimerkiksi käytäntö nyt otettu käyttöön, missä huomataan, että miten henkilö, joka on itse juuri muuttanut omaan asuntoon, on itse asiassa todella hyvä henkilö auttamaan toista tekemään niitä päätöksiä liittyen asumiseen. Eli meidän pitää pystyä katsoa tätä tosi laajasti. Ja sehän on se, mitä nyt niin kuin palvelujärjestelmän kehittämisessä on myös kiinnostavaa tämän vahvuusperusteisen lähestymistavan lisäksi on se, että miten oikeasti otetaan asiakkaiden voimavarat käyttöön ja onko kaikissa tilanteissa se ammattilainen se henkilö vai löytyykö sieltä lähiyhteisöstä ja valitseeko ihminen itse esimerkiksi sitten jonkun vertaisen myös tekemään jotakin tuetun päätöksenteon kohtaa. Mutta mun mielestä tässä on hyvä jäsennys asiakaspalaverin eri vaiheisiin ja
Ja sitten näihin kaikkiin te olette rakentanut sitten sitä välineistöä, miten kuvat on siellä palvelusuunnittelussa apuna. Eli siellä on kuvastoa, talkimats, keskustelumattoa, on kuvitettu asiakkaan näköinen palvelusuunnitelma, joka toimii keskustelun tukena. Tästä löytyy myös sitten materiaali Papunetista. Onko esimerkiksi Exotessa käytössä tämmöinen, tai Espoossa tämmöinen työtapa? Joo. Ja tässä on vielä sitten se tukityöntekijän muistilista niihin kokouksiin. Eli tehtävänä on olla nimenomaan se asiakkaan tukena, auttaa häntä saamaan äänensä kuuluviin ja varmistaa, että asiakas ymmärtää käsiteltävät asiat ja pyytää niitä muita osallistujia mukauttamaan ilmaisua. Huolehtii, että kokous etenee asiakkaan tahtiin ja niin edelleen. Näitähän on kehitetty myös näihin palavereihin sellaisia tukihenkilön tai tukityöntekijän tueksi on esimerkiksi sellaisia kortteja Iso-Britanniassa, jolla pystyy niin kuin punainen kortti on sellainen punaista, keltaista, vihreää, millä voi näyttää, että vihreä on se, että asiakas on samaa mieltä, tämä tilanne voi edetä. Keltaisella kortilla tukityöntekijä voi pyytää taukoa ja punaisella keskeyttämään sitä keskustelua. Ja tehtävänä on nimenomaan pelkästään olla sen asiakkaan tukena, eikä itse ilmaista omia mielipiteitä. Ja sitten jos se päätös sisältää riskejä, niin on kehitetty tällaisia vaakatyövälineitä, että miten voidaan purkaa sitä tilannetta, että joku siinä verkostossa on huolissaan, että asiakkaan valinta tuottaa, siinä on nimenomaan kyse, tuottaa vakavan hengenvaaran. Niin tässä on sitten se vaakatyöväline lyhykäisyydessään, eli on tärkeää saada esille ne, siinä keskustelussa ne tärkeät asiat henkilön mielestä, eli mitkä ovat hänen valinnat, mutta sitten samanaikaisesti tehdään näkyväksi myös, mitä on tärkeää henkilön kannalta, eli turvallisuus- ja terveyskysymyksiä. Ja näiden pohjalta sitten yhdessä siinä ryhmässä keskustellen pohditaan, mitkä asiat vielä vaatii selvittämistä ja mikä on se ensimmäinen askel edetä kohden asiakkaan valintaa. Eli tämä valinnan pitäisi kuitenkin, asiakkaan näkökulman ja valinnan pitäisi johtaa sitä keskustelua, että sitä ei unohdeta. Eli sitä kautta kuitenkin haetaan sitten se ensimmäinen askel. Mutta on tärkeää, että siellä tulee siis nämä molemmat näkökulmat samanaikaisesti keskusteluun, mikä on se henkilön mielestä ja henkilön kannalta. Oliko joku tätä vaakavälinettä käyttänyt keskusteluissa? Auttaa ja on itse asiassa johtaa hyvään keskusteluun. Meillä on Wernerissä tästä myös tarkempaa tietoa. Sitten ihan lisämateriaalia teille. Eli Wernerissä on IMO-käsikirja. Mitä me koko ajan, siellä on nyt tuetusta päätöksenteosta kanssa yksi osio, eli käykää sieltä katsomassa. Täällä on sekä yleiskielistä että selkokielistä materiaalia. Ja sitten on tällaisia opasmateriaaleja. Näistä voisi sitten olla tähän VAMO-hankkeeseen hyötyä. Eli tässä on Iso-Britannian materiaalia. Paljonkin nämä on, ja Australia sieltä. Anteeksi, mitä? Joo, sen mä toimitan. Joo, mulla on siitä ihan tehty sellainen. Best interest checklist. Eli miten toimitaan sen asiakkaan edun mukaisesti. Siinä on semmoisia apukysymyksiä, mitä pitää tarkastaa. Miten me tehdään? Mun pitää se kaivaa sieltä mun kätköistä materiaaleista. Eli mä
toimitan varmaan Stina sulle ja sä toimitat. Joo. Jos Susanna toimittaa mulle, mulla on teidän sähköpostiosoitteet, ketkä on tänne ilmoittautunut, niin voin lähettää. Ja sitten jos sovitaan, niin no kyllä voidaan laittaa myös Vamo-hankkeen sivuille sitten. Joo, no niin, mulla on 2 minuuttia aikaa. Kiitos. Susanna, onko tässä vaiheessa nyt kysymyksiä? Susanna tulee tosiaan, niin kuin sanoit, niin olen tässä mukana sitten tuon työskentelyn aikana vielä. Ja nyt on tuntia vartti siihen ruokailuun, tai tuntia 19 minuuttia. Mä ajattelin, että itse ainakin kaipaan pikkasen jalottelutaukoa, biotaukoa tässä näin, mutta olitteko te sopinut, Sirkku, onko sä tunnin varannut vai yli tunnin? Tunnin, Että jos palataan 25 yli, jatketaan, niin on reilu tunti sitten Sirkulle. Kiitos, Susanna.